Hyvää tiistai-aamua ja tervetuloa toimintatiistain pariin. Jälleen kerran pienen päivän yhden tiistain tauon jälkeen jatkamme Assassin's Creedin parissa. Jatkamme sitten mihin jäimme. Tää on niin kökönolosta menoa välillä. Hetkinen. Tarkastetaanpas, onko asetukset kunnossa vai onko se taas sekoittanut ne. Mistäs ne olikaan? Graphicist. Kyllä, resoluutio oli oikein. Anteeksi, tuo piti varmistaa. Muuten olisi jäänyt vaivaamaan minua. Drak. Avataan ovi ja lähdetään seikkailemaan ja katsotaan, mitä meille tulee eteen. Toivottavasti jotain hauskaa. Jaksohan 29 jo. Wow. Nämä latausajat ovat kyllä aivan järkyttävän pitkiä tässä pelissä, se täytyy kyllä sanoa aina välillä. Ja se voi kyllä johtua pääsääntöisesti minun koneestanikin. Tanssitaan tällä inkkaritanssi. Onga, anga, panga, anga, panga, anga, anga. Huwaa, hujaa, hujaa. Piri pieni pyörii, siinä inkkaripoika hyörii. Dyn, dyn, dyn. Kylläpä muuten lataa nyt oikeesti. Scott Blanchell, mikä me pitäisi tästä mennä? Katsotaanpas, eiku, mappi oli tabulaattori. Miksi mä M-kirjata painan? Kuinkahan kauas meidän pitää niinkö mennä? No, kiva. Mä haluan tietää, mihin meidän pitää mennä. Tuonne. Mine mission. No, juostanpa kerrankin, ding ding ding. Vai olisiko täällä horsia lähellä? No, eipä tietenkään. Huhu. Olisikohan meillä pikamatkustus käytettävissä? Fast traveli. Me voi fast travelita tuonne. Ei voi. No kiva. No. Tutellaanpa sitten tässä samalla ja tavata, että ai, saakotti. Ou. Selvitäänkö? Hiipii! Uskomaton poika, kun hyppii noin korkealta. Ehkä se on vaan tää assassinin suku. Tää antaa näille ne mahtavat voimat. Hyppiä valtaiselta jyrkänteltä pikkusen vain paikkoja venäyttämällä. Samalla toivotan, että saa jotakin juteltavaakin tässä maailmassa. Ne maisemat kyllä on aivan mahtavat tässä pelissä. Täytyy... Hei. Ai se meni jo. Mä olisin niin halunnut ampua kaneen. Here discover. Skinnataan kani vai mikä rabbitti toi on, taas pitää ottaa vähän nestettä. Okei, voinko mä ansottaa tämä vai mikä tämä homma? Analyse glue. Kyllä me juoksutaan nyt ne. Mä en jaksa ruveta metästelemään se. Tällä jo. Aina yksitoikkoista vähän tämä juoksintelu, mutta mä saan vähän pidempiä videoita, kun tulee tällaista puhuttavaakin tässä, ja Nameless Craftihan elää hyvin ja toimii, ja tuolla mun kanavan kuvauksessahan nykyään sitten, jos te haluatte tukea, niin semmonen suoraan palvelutarjoajalle maksut menevä linkki, että jos te haluatte toimintaa Nameless Craftia tukea, niin siellä on kanavan kuvauksessa ne, ja niitähän voisitte kysellä ihan yksityisviestinäkin, jos te ette jaksa sinne mennä. Ja katsotaan, jos mä jaksan lähettää. Että varmaan nopeammin saatte sieltäkö meette kanavan kumaukseen ja Nameless Craft lahjoittaminen. Ne menee suoraan kroppeilla. Ne voi lahjoittaa PayPalilla. Hold and state your business! En tarvitse starttaa mission. En mä halunnut tota missionia. Ark! Ärsyttävinä sivumis. Samuel Adams. Ai, oliks tää se meidän tehtävä? Tais olla. Follow me. Follow me. Jaha.
seuraillaan nyt pyssysankaria. Käyhän se näinkin. Taas latausruutu. Jipii! Spinnaava inkkari. Pum. Meitä inkkari tanssi. Miten sitä hyppikä? Mitä on saanut hyppiä tasamalla? Hölmö poika. Wow. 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 This is not Bunker Hill. Aye, it's Briggs. There's been some disagreement as to where we should encamp. Any news from Boston? No niin, liikkuu, liikkuu. And any time we try to press them, we lose a dozen men. I think Putnam and the others plan to assemble artillery on these hills. A good shelling might make the Red Coast rethink their strategy. And what of John Pitcairn? That bastard's the cagiest of the bunch. He's appeared time to time to taunt us or send regards by way of cannon fire. It's all right though. He'll have what's coming to him soon. Okei, juostaan ja kuunnella äijää. Katsotaan, saa tässä jotakin juteltavaa. Oi, täällä on tyyppejä. Wow. Koppati, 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 koppati. No niin. No niin. Wow, se oli tykilaukas tai joku muu. Aivan, se on tuolla karjumassa. Oh, tää vaan huutaa täällä äijillensä ja me mennään häiritsemään niitä. Se oli tekstiviesti. General Putnam. I'm looking for John. I was told you'd be able to help me find him. He's stuck away inside that city with no reason to be. Okei. Mä vastelen tässä samalla tekstiviestiä, niin tulee tämmönen. Okei, siinähän. Ihmeitä, multitaskingi. Miehet osaamme muutakin kuin yhtä asiaa. Ihmeitä. Näin. Ei pitäisi tehdä monta asiaa kerralla, kun mulla meni täysin tuo homma nyt ohi. Hei! Okei, no. Swim the ships. Okei. Se oliko uusi tilaaja tai kommentti tai joku mainos sähköposti, joka ei osannut ohjautua roskaposteja. Oh shit, this not funny. Wow, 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 wow. Okei, not funny. Mä oon niinkö tykistä keskityksessä suurin piirtein. Ja mä vaan rohkeana pojuna juoksen sen läpi. Charlestownin läpi, kun sitä pommitetaan tykeillä. Mä en muista, onko tätäkin kaupunkia enää olemassa. Näin, vähän kiipeillä ja saa vähän toimintaakin. Mä en muistakaan milloin tässä pelissä on ollut tällaista toimintaa. Että ihan actioni, actioni. Swim to ships. Avistellaanpa sen. Ai saakotti. Kuolinko mä? En ihan. Yksi hipari. Makia. Mä selvisin siitä. Oho. Se tykin kuulo osu suoraan viereen ja mä jatkan vaan matka. Tosi koomista jossakin määrin kyllä täytyy sanoa, mutta vältelläänpäs nuo vihollisalueet tosta ja toivotaan, että me päästään näille laivoille ilman vihollisten kohtaamista. No hienoko FPS tänä nousee, kun menee tällaiselle tyhjille alueelle. Mä kumminkin pyrin ainakin niihin 30 FPS aina näissä toimintapeleissä. Ai niin, tää noi nuohojella. Kiva, mä menin väärille booteille. Okei. Okay. Mites mä pääsen näihin sisään? Tää tutkii vähän keinoja. Tossa on ihan selvästi jotkut libareet, mistä voisi ehkä päästä.
Joo, tästä pääsi. Okei, okei. I'm gonna kill you all. You really know that, guys. And I'm gonna even do that. Okei, okei. Ah, konttereita. Miksi mulla ei asetta? Noin, tippuuhan ne sieltä. Oh man, me no like that guy. Okei. Okay. Okei. Okay. Mistä mun niinkö pitäis sytyttää toi niinkö? Tämä. Plant. Aivan, mun pitää painaa plant-nappi, että se laittaa. Shit! 10 sekuntia aika niinkö paita paikalta. No niin. Siinä menee ensimmäinen bootti. Olepa seuraava tosta näteisti myös pois pelistä, niin me päästään vähän eteenpäin tässäkin pelissä taas jakson verran etenemme kerralla. Edelleenkin minulla on niitä kovalevyongelmia tämän pelin kanssa, niin tai näin nauhoitusten kanssa. Mulla on pienet kovalevyt, joten mä joudun aina nauhoittaa vähän kerralla ja aina poistamaan sen jälkeen. Air Ashenite Grenadier. Okei. Okay. Mä haluan kyllä tulla mun makialla kirveellä vetää näitä jätkiä tältä. Noni. Noni. Siinä meni taas yksi makea sarjoina. Oh man, me no like you. And even not you. Siinä menee. Oh, sehän saa itekin blokata. Blokki, naputusta. Tapaa se nyt, perkulee. Sä on noin avuton inkkaripoika. Sä oot tappanut näitä enemmänkin, kun nämä on ikinä nähneetkään on tappanut porukkaa. Sun sukus on psykopaatteja täynnä. Varsinkin sun isäs. No! No sitten. Wow. Nätisti siitä. Niskat nuri, ait vai rikkokohan se selkäranka. Jompikumpi sinne meni, mutta nyt tuli taas tää kiire. Plantti. Se on näköjään aika tarkka tuo kohta, mihin pitää plänttäillä tuo. Ja sitten run to the hills. Jukse ui. Oi ei, tää on maailman hitain uimari oikeesti. No, sentään osaa uida. Ups, kaikki sivuhommat meni siinä. Okei. Nyt mun pitää niinkö... aina väärä nappi. Mä oon liikaa pelannut Minecraftia, kun mä yritän katsoa aina ketään paikalla pelaamassa tabulaattorista. Nyt mun pitää niinkö mennä tonne. Up and go! Pampers! Joo, ei oo sponssattu Pampersilla. Noniin. Noniin, olet ketterä inkkaripoika, huippuunsa viritetty tappaja. Jolla on liehuva takireuna ja huppupääs. Ja kukaan ei erota sinua ikinä normaaleista ihmisistä, kun olet murhannut parikymmentä tyyppiä ihan tosta vaan. Ei mitään outoa tässä pelissä. Okei. Okay. Jos mä tästä eten? Et tipu! Oikeesti. Pitäis niinkö tonne lippu saada, mut ku... okei. Okay. Ensimmäinen lippu. Oh, United Nation. Swim back to shore. Ai, se oli ihan sama kumman laiva masto. Näköjään ei tarvinnut molempi kävä erikseen laittaa. Okei, me saatiin sinne yksi skekuenssi. Tehtyä.
Katsotaan, mitäs tämän jälkeen tulee tarjolle ja... Katsomme, mitä maailma suo meille, vai suoko se enää meille mitään? Kyllä se meille aina suo jotakin maailma tässä pelissä. Ai me saatiin horsii. Mount. Mennään nyt kerrankin. Koppati, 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 follow the patriotti. Patriotti, ei patriarkkaa sen. Täällä on vaan täys sota-alue ja me vaan hevosella ratsastellaan kaupungin läpi. Täällä on maisemia ja... Kyllä mä oon tykännyt noista aikaisemmista Assassin's Creedistä enemmän. Ne oli jotenkin hienoja. Ykkönenkin mulla oli pitkä aikaa seiso hyllyssä ennen kuin mä sitä menin kokeilemaan. Sitten oli tylsä ja mä jäin sitten koukkuun. Tää pelisarja on ollut mulle semmonen mieleinen ja mukava ja... Tälleen. FPS-lagia tässäkin pelissä kyllä tulee nyt ikävä kyllä, kuten aina mulla. Oh man! Kuunnellaanpas nyt miestäkö se puhuu. Onko me edetä vielä? Ai se kävelee iteksi. Tääkin on tämmönen pakkohommia tällaiset kuunnella jotakin tylsiä putmaneja. Oisko tuo joku tulevaisuuden putkimies? Mr. Putman! Eve! Dane Wiggy Lynch! Säästikä ammuksia. Ai, että on massiivi puhuja. Äkä ampuko ennen kuin näette valkoisen heidän silmistä. You did it. That was quite a speech. Lies, all of it, I'm afraid. Still, such words have carried us thus far. And what of Pitcairn? He's left Boston, as I said he would. Set up camp on Alter Hill. There's no good way to get out of it. Not with that maelstrom rolling down below. I suppose you could circle around a bit. Or wait for us to thin their ranks. Aa, taas vastailin tekstiviesti vaan tossa, siksi tonne pidin hiljainen hetki. No naiset on niin ahnaat, jos jätän vastaamatta, niin ne suuttuu ja mököttää. I see no other choice. Not because you're mad as a marred hare, son. I expect an apology on my return. Se odottaa anteeksi pyyntöä palatessa. Mutta... Emme haluta ylittää battlevelttiä. Meidän pitäis niinkö välttää niinkö ottamatta damakea. Ai, no niin, siinä meni se. No niin. Meidän pitäis niinkö selvitä tästä. Hirvee ty... Ai. Nyt lähti henki. Lähtikö henki? Selviämmekö tästä? Olemmeko kova inkkaripoika ja juoksemme viidakon läpi? Juoksemme metsän läpi. Siinä vaan meni tuo optional otti. Kaksi osumaa saati. Tähän kaveri... Ai, mistä sinä tulit? Napu. Konttereita nyt saakutti. Noni, kaatu. Wow. Äläpäs ammuskele, poika. Tai no, minähän varmaan tällaisen kaikista nuori on. No, sinne meni yksi hametytteli. Tai no, hameily.
heitetään se puu. Oh, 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 oh. Kuulehan iso mies. Muhan ei tollaset skotit hameet päällä komentele. Nyt, ääpäpä, me häivytään täältä. Not funny, mean all like those guys. Usko kattoo eläkkää. Aaaaah, me saatiin ne hengiltä, pieni action pätkä. Mitenköhän me tonne ylös niinkään aateltiin mennä? Tää tiekin loppuu. Mikä loppukkaa? Loppuupas. Oikeesti. Päästäänkö me täältä? Ei, päästäänkö? Päästäänkö me kiipeämään oikein? Wow. Okei. Okei, assassinate John Pitcair. Hei, kato, ei enää reiluota pelua. Ihanaa, pojat. Kerrankin kunnon matsia. Okei. Ihanaa, ei reiluja matsia. Oh, wow, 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 wow! Joku sanon, että mua ei ammuskel. Oh man! Noni. Jätkät toistakö te tip? Hei, mä haluun nopeimman ammuspuma-aseen. Kiitos. Hei! Nyt! Nyt jätkät! Noni! Nyt oikeesti! Noni! Aa, no! No! Te älyy, että tämä ei ole reilu matsi niin kauan kuin minä olen hengissä. Noni. Noni. Johnny, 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 Johnny boy, nyt. Rauha, ai. Bitch läppäsit mua. No. No, no. No, jätkä, kuulehan nyt. Mä käskin sun kuole. No niin, nyt me piestään sut hengiltä. No, oikeesti. Miksi sä et lyönyt sitä? Oli maassa. Sä tappanut sen. Me ei ole mitään reilua taistelua. Eihän oikein tappele reilusti. Ei mekään tapella sillä. Taas se läppäs mun. Oh, wow, wow. Mä just hoksasin, että mähän tähän kuolemaan. Hyvä huomio. No niin. Ei mitään leikkimisiä, vaan nopea tappo. Kiitos. Noi, saatiinhan me sen hengiltä. Siinä meni Johnny boy. Johnny, Johnny, Johnny. Kirveellä päähän ja henki pois. Okei, no. Aika montakin iskua tuli päähän kirveellä lyötyä, mutta... Miksi minä? Miksi teit tämän? Explain. You've gone into that there. If you speak true, then I will carry your last words to them. They must lay down their arms. They must stop this war. Why them and not the Redcoats? Do you not think we ask the same question of the British? These things take time. And it would have succeeded had you let me play my part. Part of the puppeteer. Or better we hold the strings on another. No, the strings should be severed. All should be free. And we should live forever on castles in the sky. You wield your blade like a man, but your mouth like a child. Miekkaa kuin mies, mutta suuta kuin lapsi. Sahan yönerine o teenam da sehtakwe. Sini on ne jaho teenatam da sehtakwe.
Aivan. Mitäs jatkamme tästä? Pakenemme paikalta. Hienoa. Hoidamme questin loppuun ja lopetamme tämän videon tähän. Toivon mukaan. How dare you sneak up on me like that? Why don't you just go out there and just help this camp retreat? Don't ever do that again, you hear me? God damn it! General Putnam. Putnam! You live. The same cannot be said for Pitcairn. Well done, I suppose. But it matters little now. I'm ordering a full retreat. We have lost too many in exchange for too little. If the Tories want this hill so badly, let them have it. Boston is the true prize. Hmm. We have a bigger problem. What do you mean? Partakarvoja! It says they plan to murder Washington. Me saatiin memento auki! Jee! Wow. Memory Synction Seconds 7 Complete! Katsotaanpa tämä loppuun ja... Tuleeko tässä vielä jotain loppuanimaatiota tai jotain? Päästä tulemmeko... Aloitaanko me seikkailemaan... Seikkailemaan tolla... Toisella tyypillä. Unohtu nimi. But I have slain Johnson and Pitcairn, both ending their plots. George Washington now rallies the colonists, and their march towards freedom begins in earnest. Little wonder, then, that the Templars now want him dead. They seek to reshape this land into something cold and ordered, something soulless. And he is an obstacle. I must save him, that his cause can flourish and my people remain safe. The Templars believe their men lost the revolution. In their eyes, the assassins are gone and scattered. Inkretassi ottaa aina. Skip mahdollisuus, mutta eihän me skippaa videota, joten jaa, me olemme kummasti meidän manorilla, jossa on sumuinen ympäristö. Dave and Bert Harmstead. How fair is the hunt, Connor? There is progress, but I worry it is not enough. Connor on ruvennut saamaan arpia. What if you pursued Charles Lee and your father? What then of Paul Revere? And the soldiers at Lexington. Soldiers? There were no soldiers in those towns, only men and women who were forced to defend themselves. Is this not why you fight? To protect your people? Your struggle is the colonists' struggle. In helping one, you help the other. Encouraging words from one who thought mine a fool's errand. Make no mistake, I still do. But I can't help but feel some pride in your success. And why should I give you any credit? Then don't. But first, return the robe and the blade and the darts and all of the years of training and knowledge I have bestowed upon you. Hyvä huomio. And then your words may have some merit. Or you could just admit that you are wrong. Oh, child, please, you've killed two men. One more salesman than soldier. You're gonna have to try a lot harder than that to impress me. Is that so, old man? Or perhaps we should step outside. I will gladly demonstrate how easily I could trounce. Connor, this is Benjamin Talmadge. His father was one of us, no need for secrecy. I think he has something he wants to say. Yeah. Achilles tells me you've uncovered a plot to murder the commander-in-chief. Yes, but I have only false starts and dead ends to show for it. Not anymore, my friend. Thomas Hickey's your man, and I aim to help you catch him. How? I'll explain on the way. You and I are going to New York.
Jaha, me lähdetään New Yorkiin. Päästäköhän me Time Squadarille ensi jaksossa, mutta joo, me jatkamme ensi kerralla tästä ja Neli sanoo nyt moikka moi näin toiminta tiistain parilasta. Näkemisiin.